Jätet on halua. Ei, halua meidän koira. Tuu meille ja en tiedä kuinka vanha on. Mutta ihan kiva koira muuten. Vai mitä? Mitä? Tuu työpo. Hei, mitä? Mitä nyt? Hei. Alla. Ei. Mitä? Niin. Tänne. Optitta. Tälläkin on auki. Tänne. Hei. Tuu tänne. Kato tuota Allan ilmettä. Kato sitä nyt. Kato sitä ilmettä. Tuuma vähän. Ei tuumaa. Mitä? Ja mä kuuletin eikö? Hei. Mitä tuo potu on? Tuolla. Niin. Hei. Mä haen tän. Ei. Aika. Niin. Mitä? Kato. Sinne. Ala. Niin. Ala. Koira. Höytyt. Katsotaan vaan maitamia. Höytyt. Vaikka kuinka tytön haluaisit. Ei tehdä sitä numeroa. Ei. Nänhän. Siinä on Hala veti ruoka ja vetikuppi. Meni teukko. Ja jos tykkäät tätä videota ja haluat näitä yrittää, tilaa, kommentoi ja tilaa mua Instagramit, Facebookit, itse kaiket mahdolliset. Te on sitten seuraavan kertaan. Moi!